En ole täysin työkykyinen, en voi koko päivästä työtä ottaa vastaan, mutta niin kun, ei se ole hyvä jäädä kotiokkaan kuitenkaan maleksimaan. Niin että tästä saa tosi paljon irti, jos haluaa. Sehän on itsestä kiinni, mitä sille elämälle se haluaa, millaisen suunnan. Jos haluaa parempaan sen suunnan laittaa, niin tässä on hyvä apu siitä. No mä en, anteeksi nyt vaan, mä en oikein aina tajunnut, että mitä me täällä tehdään. No itse asiassa joskus mä siitä nyt alun perin kuulinkin, niin siitäkin sitten silloin samalla kerralla kun sinne kurssilla olin tulossa, niin mä sanoin, että en mä nyt, vaikka mä olenkin vähän niin kuin kaheli, niin en mä nyt ole missään niin kuin kuoleman kielessä silleen, että mun tarvitsisi nyt minkään kuntouttamaan mennä. Ei se tarkoita sitä. No ei mulla ollut suuria odotuksia, koska mä ajattelin, niin kuin tuli mieleen nämä mun kuntoutukset, että okei, että en mä oon niistäkään raitistunut, että tuottaako tääkään mitään tulosta. Mut ei oikeastaan ollut mitään semmoisia ennakko-odotuksia ja porukka oli ihan vierasta, vetäjät oli vieraita. En mä niin osannut ajatella mitä se on. Odotukset oli just semmoista, niin kuin alussahan, kun ei silloin tiennyt edes ohjaajat, mitä tässä pitää tehdä, kun se oli ensimmäinen ryhmä. Niin se oli vähän semmoista hakemista niin puolisen toisiin. Että jos katsoo niin kuin täälläkin ihmisiä, ne on ihan tavallisia, normaaleja ihmisiä puljaisia, että ajattelin vähän, että minkälaista mahtaa olla niin kuin sosiaalinen kuntoutus. Että tämä varmaan on ollut kaikille vähän sellaista opettelemista. Että, ja oikeastaan kun minullakin on ollut näitä ryhmiä 3, niin sanotaan, että kaikki on erilaisia. Se lähtee sen ryhmän mukaan, mikä on se ryhmän tarve ja mikä on ryhmälle hyväksi. Alussa oli väliä virallista, mutta sitten on tullut vähän niin kuin, tuli sitä rentoutta. Nyt kun se rentous löytyy niin kuin myös siitä niin kuin ryhmäläisistä ja siitä ohjaajista, niin silloinhan se homma alkaa toimimaan. Koska ihmiset avautuu enemmän ja sitten puhuu mitä ne haluaa. Mennäänkö hirveän kauaksi niin kuin todellisesta työelämästä, että jos mennään sosiaalinen kuntoutus, mitä se on oikein. Mutta kun tähän pääsee sisälle, niin tämä on erittäin hyvä vaihtoehto mielestäni. Millaista tulitte tähän sosiaalisen kuntoutuksen ryhmään? Kuka teitä Mä tänne tulin Sossun kautta. Sossun kautta sanoisin, että nyt täytyy jotain. Menee niin lujaa. Niin sä itse kysyit Sossun. Niin, että joku johonkin täytyy nyt ihan mihin johonkin. Nyt täytyy joku roti saada. Niin, että muuten rupesi sukupuukku. Sosiaalinen kuntoutus on ryhmäpalvelu, eli se on 3 kuukauden ryhmä 2 kertaa viikossa, johon sitten tulee sosiaalitoimen kautta ohjattuja asiakkaita. No hän sanoi mulle, että kaikki pistetään nyt johonkin. Hän kysyi multa, että kuinka mä suhtaudun. Mä sanoin, että mennään katsomaan. Joo, sä annoit siis mahdollisuuden. Okay. Mä en tästä nyt tiennyt yhtään minkälaista tää on. Tämähän oli tosiaan pilottihanke. Eli meillä annettiin oikeastaan aika vapaat kädet niin kuin suunnitella, tai sillä tavalla niin kuin toteuttaa ja suunnitella tätä kurssia. Että mä olen ollut alusta alkaen siinä suunnitteluryhmässä mukaan ja tästä tuli hyvin erilainen mitä odotettiin. Ja kun tämähän on niin kuin muun muassa henkilöille, jotka on pitkään ollut pois työelämästä, niin kuin minäkin esimerkiksi useamman vuoden työttömänä, niin tämmöinen helppo vaihtoehto tavallaan palata taas tuohon työelämään. Vähän niin kuin syrjäytymisuhan alla olevia. Mä en tiedä, onko mä mikään syrjäytynyt, koska mun ei anneta syrjäytyä. Niin mutta yksin istuvia ihmisiä kaljalla, niin surullisen näköisenä, niin ehkä niin kuin niille. Sen takia mä pidän tätä niin kuin erityisen tärkeänä, että mä olen nähnyt että tämmöisen ryhmän avulla pystytään esimerkiksi auttamaan niin semmoisia syrjäytymisvaarassa olevia ihmisiä ja sitä kautta niin kuin ehkä poissulkemaan se, että tavallaan tämä ryhmä voi olla niin kuin korvike sille, että joutuu esimerkiksi johonkin pitkään laitoskierteeseen. Et kyllä siinä monenlaista apua ollaan saatu ja monenlaista tämmöistä ollaan käyty niin kuin just keilaamassa ja kaikkea muutakin tekemässä yhdessä, niin siinä se ollaan hitsauduttu yhteen.
Et se on hieno ja sitten myöskin siinä, että sen saa tutustuttua semmoiseen ihmiseen, joka on samassa tilanteessa kuin itse on. Kyllä se on niin kuin yhteiskunnallisestikin tärkeää, että ihmiset pääsis osallistumaan ja ylipäätänsä, että on semmoista, niin kuin, että tapaa ihmisiä ja ettei jää yksin kotiin. Että niin kuin, se just, että monilla on kynnys lähteä, mutta että mulla ei ole ainakaan ollut tänne mitään niin kuin ongelmaa tulla. Lääkärikin sanoo, että no kävele talo ympäri, mutta niin ei se ole kuitenkaan se, että pitäisi olla joku kaveri, kenen kanssa lähtee, tai sitten syy, että mihin lähtee. Ja sitten helpompi lähteä, kun on joku syy. Ja sitten kun tänne tulee ja huomaa, että tämä onkin mukavaa ja täällä on niinku kuitenkin samanlaisia ihmisiä, kaikki on sama-arvoisia, niin mun mielestä tämä on tosi hieno. Ja sitten kun tämä on näin matala kynnyksinen, niin tulee jotenkin kuulluksi ja sitten, että ymmärretyksi. Se on ehkä pahin fiilis, jos kokee, että on niin jotenkin väärin ymmärretty tai että jokainen ihminen, just niin kuin puhuttiin aikaisemmin, niin haluaa kuulua johonkin. Semmoinen. Mä olin ihan inspinä, kun mä pääsin, että mä odotin oikein, että mä pääsen, että mä saan jotain arkea tekemistä. Kun se tylsyys on tappavaa, niin mä olin ihan inspinä ja tuli mielellä tonne noin. Sitten mä huomasin, että että täällä on tosi hyvä porukka. Ja niin kuin joka kerta mä odotan, että mä pääsen tänne. Mutta että se mitä käytännössä tehdään, niin on ruoanlaittoa, käydään tutustumassa eri paikkoihin, tehdään keskustelujuttuja porukan kanssa, yritetään vähän miettiä sitten niitä omia vahvuuksia ja voimavaroja ja sitten taas niitä asioita, mitkä on vaikeita, että saataisiin sitten ihmisille vähän uutta tulevaisuuden näkymää. Ja me koitetaan täällä myös selvittää niitä syitä, että minkä takia ihminen on oikeasti niin kuin ollut pitkään työttömänä. Miksi ei sitä työpaikkaa ole löytynyt? Mä käsin kuorma-auton kanssa tuolla pitkiä poikin maailmaa ja kukkasia kukkakauppoihin. Ja mun työpäivät oli semmoista 15-16 tuntia. Ja se on keino vähän pidempi, jos mahdollista, niin mä poltin itseäni loppuun siinä. Ja sit mä jäin ansiosidonnaiselle päivärahalle, mikä oli kauhean hyvä silloin. Niin sitä kesti sitten vuoden ja sitten siinä on passivoitu. Sitten mä ajattelin jossain kohtaa niin just tsempisen, niin rupesin miettimään itsekin, että ei tämä elämä tässä voi olla. Tietysti monellahan saattaa olla semmoinenkin, että ehkä vähän itselläkin, että kun sä oot siinä pitkän aikaa niin työttömänä, sä oot kotona vaan, niin tavallaan se lähteminen sitten kuitenkin pois siitä. Se rupeaa niin olemaan niin sitä tuttua turvallista, että sä oot siinä. Sä jäät kaiken ulkopuolelle ja sulla ei tule niinku haluakaan ylipäätänsä niinku poistua kotoa. Sä vaan poistat ehkä pakastakin niinku ruoka-ostoksella ja that's it. Että niinku, mitäs se nyt sanois? En nyt sano, että poistut oravan pyörästä, ei todellakaan ole niin, mutta ei se ole elämistä silloin. Tämä on niin todella hyvä niin siinäkin mielessä, että tämmöinen pehmeä nousu. Näin voi olla jotain muutakin kuin vasta kotona olemista, tuttuu turvallista arkea koko ajan. Taas pieni askel eteenpäin. Moni varmaan kokee tosiaan sen niin vaikeaksi myöskin, että miten sitten enää irtaantua siitä. Kyllä mä varmaan vieläkin katsoisin telkkaria siellä ja kun katsoisin teksti-TV ja sitten vielä virityskuvaa illalla. Heidän kanssa kun juttelee, niin se on mun mielestä tosi palkitsevaa kuulla, että he on saanut paljon. He on saanut elämänrytmiä kohdalleen ja saanut paljon sisältöelämää ja uusia ystäviä ja monenlaista. Et mun mielestä on ollut hyviä tuloksia. Ja sitten meillä on nyt ajatuksena tästäkin ryhmästä, että jos vaikka joku jatkaisi meillä vielä jossain toisessa muodossa ja lähdettäisiin sitten menemään kohti jopa avoimia työmarkkinoita. Niin kuin mä suosittelin sitä varsinkin sellaisille nuorille, ketkä ei ole kouluttautunut mihinkään, tai vaikka olisi kouluttautunut, mutta ne saa töitä. Niin että ne pääsisi jostain aloittamaan, kun työ tekevää opettaa. Tähän mä oon täällä ollut joku 3-4 kuukautta suurin piirtein nyt ollut täällä ja korjaamassa, huoltamassa polkupyöriä.
silloin kun mä tulin, niin en mä oikein osannut paljon mitään tehdä, mutta tuossa aika lyhyessä aikaa onkin loppinut ja asiakkaat tuo pyörii tänne näin ja jotain vikaa niissä on tai sitten ihan korjataan ne tai sitten ihan vaan rakennetaan pyöriä ja itselleni on tommosen yhden joponkin entisöinyt tässä 70-luvun jopo ja pääasia on tommoista ihan niinku pyörän korjaamista ja huoltamista ja sitten niinku rakennetaan myöskin myyntipyöriä tänne. Ja tässä on huollet pyörät ja tässä on huolletut pyörät. Niin kuin näkyy, niin ei ne kauan tuolla happaneen. Nyt siellä on vain pari kappaletta, mutta huollettuja on näin paljon. Ei mulla oikeastaan ollut, että hyvä kun tuon sisäkummi osasi vaihtaa edes. Ei paljon mitään kokemusta ollut, mutta kyllä tässä just kun ottaa semmoisia vähän jotain vaikeampia tapauksia pyöriä, että missä on enemmän vikaa ja tuommoista, niin sitä oppii, että ottaa vähän semmoisia haasteita itselleen, että ei osaa tehdä jotain ja sitten täältä saa kuitenkin aina neuvoa ja aina joku, kenet voi pyytää apua, niin sitten se homma onnistuu sillä tavalla. No se oli hirveän hyvä henki niin kun heti, että tuli sisälle, niin moi, terve, kukas sä oot? Istumaan, tutustutaan sisälle niin kuin heti, ettei hirveän lämmin vastaanotto. Totta kai tutustettiin ja kerrottiin tai aika paljon henkilökohtaisia asioita. Kyllä ne tietää noi tyypit varmaan musta aika paljon. Ja kyllähän tässä niinku ehkä se pääidea on se, että me voidaan siellä ryhmässä puhua niinku asioista kuin asioista. Et ei tarvii niinku edes miettiä, että pitääkö niinku salata jotain. Jos haluaa kertoa jotain tai joku asia painaa, niin se voi tuoda siellä niinku julki. Kaikki painitaan kuitenkin on se pääfokus on niinku siinä, että kaikilla on se sama ongelma. Mullehan oli tärkeintä, että mulla on niinku päiväohjelma, että mä pääsen niinku kotota lähtemään. Ja kyllä se toivomus tietenkin olisi, että olisi niinku useamminkin kuin 2 kertaa viikossa, mutta hyvä, että edes 2 kertaa viikossa. Että tekee mulle erittäin hyvää, että pääsee kotota lähtemään ja saa niinku aktiviteettia päivää. Monella on se, että ei ole semmoista ei voi puhua edes, että elämässä olisi niinku arkea, vaan se on niinku jotain sellaista, että nukutaan pitkään ja ei ole niinku mitään rajoja siinä omassa elämässä. Niin toi tuo edes jotain jollekin. Se tarkoitus voi olla eri ihmisille erilainen. Me ollaan lähdetty siitä, että tehdään niinku ryhmästä hyvin paljon ryhmänäköinen. Elikkä ollaan tosi paljon pyritty siihen, että tämä ryhmä olisi semmoinen, missä ei ole tavallaan sillä tavalla, tai että ohjaajat ja asiakkaat on ihan samanarvoisia. Eli jokaisen mielipide on yhtä tärkeä ja jokaisen toivomukset ja näin. Niin silloin mun mielestä me saadaan semmoinen ryhmä, mikä on meille mieluisa, mutta ennen kaikkea myös ryhmäläisille mieluisa. No se oli oikeastaan sillä tavalla, että mulla oli yksi maahanmuuttajaryhmä, jossa oli neljä aktiivihenkilöä ja se oli se ihmisten kirjo hyvin erilaisista taustoista ja ainut yhteinen tekijä oli se, että oli maahanmuuttajia. Se on mukava ryhmä ja mukava opettaja. Kiitos. Minä tykkään tämä ryhmä, koska koko ajan mä opin jotain lisää. Et jos on lukemisongelmia, niin niihin voisi paneutua ihan rauhassa ja että minun mielestä naiset tarvitsee tämmöistä omaa ryhmänsä ja siitä se idea lähti, että tehdään sellainen ryhmä. Sehän tämmöisessä kokeilussa tietysti on hyvä, että siihen voidaan reagoida nopeasti. Mä jatkan. Latifa jatkaa kuntouttavassa työtoiminnassa, että meillä on tämmöisen kielipainotteinen kuntouttava työtoiminta, niin siinä sitten, että on 1 päivä viikossa suomen kielen opiskelu, 1 päivä kuntouttavaa työtoimintaa Rainan toimipisteessä. No ensinnäkin meillä on ihan mielettömät vetäjät ollut ja semmoinen, että se yhteen hiileen puhaltaminen, kaikki on samassa veneessä ja ketään ei tuomita ja yhdessä tekeminen, se, että saa niinku positiivisia onnistumisia. Mun mielestä on sitä, että siinä päivässä on sisältö, kun sä oot menossa jonnekin, sulla on säännöllisyys siinä. Ja se, että on ihmisiä ympärillä, joiden kanssa on tekemisissä. Jos on siellä kotona, niin kyllä siellä aika äkkiä tulee se oma olosenseksi, että mitä mä oon täällä tekemässä, turhautuminen tulee. Jos kuka on kohdannut kohdalle sen, että niin ei olekaan paikkaa mihin mennä aamusti tai sillä viikolla tai sillä päivällä tai muut vastaavaa, niin siinä alkaa äkkiä olemaan myös aika tyhjä se tekemisen suunta.
Mä sanoisin, että isoin haaste, mikä tässä on ollut, on niin kuin byrokratia meidän ympärillä. Eli siihen on annettu aika paljon ryhmäläisillä tukea. Ei ole kuitenkaan aina niin helppoa asioida niin kuin sosiaalitoimeen, työvoimatoimistojen ja esimerkiksi Kelan kanssa. Kyllä mä sanoisin, että pieni ihminen on niiden asioiden kanssa aika yksin. Monella on raha-asiat lähtenyt rullaamaan tänä aikana sitten taas hyvin, että hankaluuksia on ollut aikaisemmin täyttää toimeentulotukihakemuksia ja muita, niin sitten kun niitä on täältä yhdessä tehty ja on saanut ottaa kopioita ja liitteitä täällä sitten niinku toimitella, niin on lähtenyt rullaamaan rahat paljon paremmin. Tähän viimeiseen on ollut erittäin tyytyväinen. Minusta meillä on ollut kyllä erittäin hyvä ryhmä, mutta meillä oli siinä vuoden alussa oli tämmöinen päihde- ja mielenterveyskuntoutujien ryhmä ja kyllä mun mielestä sekin ryhmä onnistui. Siinäkin oli hyvä henki ja ihmisillä oli halu löytää. Ne oli aika kyllästyneitä siihen, minkälainen se elämä oli. Et toivoisin tietysti ja on onnellinen näiden ihmisten puolesta, ketkä on päässyt tähän mukaan. Että toivoisin, että moni muukin saisi tästä itsellensä paikan ja apua. Kyllä mä sanoisin, että on pientä viilausta, kun tehdään ja löytyy ne oikeat asiakkaat ja oikeat ryhmät, niin kyllä tästä hyvä tulee. Ainakin se 3 kertaa viikossa ja se aika voisi olla pidempi. Ja sitten, että se runko ja ohjelma hioutuisi niin kuin jonkun tietyn suuntaiseksi. Että ainakin jos se pyörii sen 3 kuukauden ajan, että ei ole siinä silleen niin kuin matkan varrella hirveästi, että mitä pitäisi miettiä, että mitä me tehdään, vaan että siinä olisi sellainen tietty ohjelma rakennettu, mitä voisi sitten muokata tarpeen vaatiessa. Riippuu vähän minkälainen se porukkakin on. Voi olla, että monien kohdalla puoli vuottakin olisi, koska kuitenkin jos ajattelee, että ihminen on saattanut olla vuosikausia kotona, niin ei siinä nyt 3 kuukaudessa kauheasti muutosta vielä tapahdu. Että pikkuhiljaa ne tulee ja sitten se olisi ideaalitilanne ehkä, jos sitä pystyisi jotenkin tiivistämään sinne loppua kohti, että siellä tulisi sitten vähän ehkä useampia ryhmäpäiviä viikossa tai muuta. Sanotaan, että on pitempi jakso takana, niin se luottamus on syntynyt, että puhutaan samaa asiaa, niin silloin pystyy tukemaan. Se tuen vastaanottaminenkin on helpompaa, kun tietää, että tämä ihminen nyt on mun tukena tässä ja silloin joku näkemyskin tästä asiasta, että mitä tässä voisi tehdä. Niin uskoisin, että se olisi yksi, mikä auttaisi paljon. Ehkä sen pituudella ainakin varmistettaisiin se, että me oikeasti voitaisiin olla ihan varmoja, että jokainen pääsee siihen omaan tavoitteeseensa. Eli tavallaan kun on lyöty 3 kuukauden määräaika, niin saattaa tulla vähän kiirekin niiden tavoitteiden kanssa. Jos meillä olisi pidempi aika, niin meillä olisi enemmän resursseja ja aikaa varmistaa se, että jokainen pääsee siihen, mitä haluaa oikeasti tehdä. Tämä on niin matala kynnyksin, että tällä pääset takaisin kiinni siihen, mitä sä oot joskus ollut, niin aloittaa siitä alusta uudestaan, että jos ei tarvitse suoraan mennä mihinkään töihin tai sitten välttämättä kuntoutukseen. Tämä on tämmöinen tosi varovasti aloittavaa ja tässä pystyy huomaamaan sen, että pystyykin. No kyllä se on ehkä sitten semmoinen osallisuuden kokemus kuitenkin, että kysytään, että mitä sä haluat, että pääsee pieninkin asioihin vaikuttamaan. Että sitten taas mitä ryhmässä just pyritään sitä, että tehdään päätöksiä yhdessä. Että ihan alkaen siitä, että mitä laitetaan välipalaksi, mihin mennään tutustumaan, mitä retkiä tehdään. Niin se, että he saa semmoisissa asioissa, moni saattaa olla alkuvaiheessa ryhmää hyvin passiivinen, että ei halua mitään, ihan sama, kaikki on ihan sama. Mutta se, että jos rupeaa tulee edes semmoisia, että mä haluaisin mennä käymään siellä ja olisi kiva mennä, niin ihan semmoiset asiat, että tulee sitä semmoista osallisuuden kokemusta ja semmoista, että voi itse vaikuttaa omiin asioihinsa. Laitetaan tää mun. Joo, tää mun. No. Mulla on tämmönen, toivon, että lapsillani menisi hyvin ja olisi hyvä olla ja että saisin tavata heitä sekä saada kotiin. No, jos jos ne loppuisi tähän, niin se olisi sama kuin se olisi ollut yli puoli vuotta sitten. Se olisi suurin piirtein lähettäisiin samassa pisteessä. Nyt sitten yrittää aika paljon olla erossa niistä päihteiden käyttäjäporukoista, että ei ole niitä kavereita enää, että se on niin suuri muutos sit, kun kaikin tavoin elämäntavat ja muut muuttuu. Ja mulla on kuitenkin niin ihana tytär, hän on 9 täyttää nyt ja on semmoisia hyviä asioita elämässä, mihin sit satsaa. Niin
Joo, tää on mun. No niin. Toivon koko sydämestäni, että löytäisin mukavan asunnon ja että saakatyttöni muuttaisi minun kanssani asumaan. Haluaisin kokea mielen rauhaa elämässä. Tietysti suuri kiitos kuuluu näille ryhmäläisille. Mehän ollaan siinä oltu heitä ehkä vähän ohjeistamassa, mutta tietysti he itse sen suurimman niin kuin duuni on tehnyt siinä. Mulla on tullut sinne ollut, että he on halunnutkin päästä heti, että se on aika määrätietoista ollut pulpa heidän niin eteenpäin menossa tämän ryhmän aikana. Et mä haluan mennä sinne ja mä haluan mennä tänne ja eri vaihtoehtoja on tutkittu. Se on niin koko ajan ollut jotenkin ilmassa, että tästä mennään nyt jonnekin. Joo, tällä hetkellä mä oon työkokeilussa. Mä olin aikaisemmassa keväällä alkaneessa sosiaalisen kuntoutuksen ryhmässä ja tykkäsin 3 kuukautta kesti ja nyt mä pääsin tähän uudelleen, kun alkoi niin työkokeiluun tekemään ruokaa sitten. Ja olen kokenut, että mä oon saanut myöskin vertaistukea tässä, kun on saanut olla mukana tässä seuraavassa ryhmässä ja on tykännyt ja tästä tämmöistä lisää. Kyllä he siitä on sit saanut, eli kun sitten aina niin kuin parilla viimeisellä viikolla ryhmästä ollaan kerätty sitten niitä asiakaspalautteita, niin kyllä sieltä on niin kuin tullut sit kuitenkin sitä, että on saanut niin kuin intoa lähteä tekemään jotain muuta. Sitten Sininauhalla alkaa semmoinen kokemusasiantuntijakoulutus. Mä oon ajatellut silleen, että mä oon saanut niin hyvää jotenkin kuntoutusta, niin jos mä itse tästä tai kun mä selviän, niin mä voin jakaa sitä sitten niin kuin asiantuntijan roolissa muille. Kuka ties tulevaisuudessa. Kyllä, pienillä askelilla eteenpäin. Know you've been a good friend, and that's through the thick and thin, and I know it's never gonna end.